Ok, nyt ollaan tässä sunnuntaina Fitness Expossa, eli meidän pitäisi tässä kommentoida Classic BB-sarjoja. Ja mulla nyt on sinänsä vähän heikko tilanne tähän näin, että mä oon ollut koko viikonlopun huoltohommissa, kuten ehkä kämmenistä näkyy. Ja sitten mä oon kyllä nähnyt tyyppien kondikset, ja mulla oli kisassa mukana itselläni kolme tyyppiä, jotka kaikki sai itse asiassa mitalit, en sano ketkä, mutta meillä oli yleisössä kisaa tarkkaavasti seuraamassa Ville Virtola. Eli jos lähdetään ihan tästä lyhyestä sarjasta liikenteeseen, niin mitä mieltä sä olit noin niinku tuloksista? Että mä muistan tyyliin mitalistit. Onko ihan yleistä kommenttia, jos lähdetään ihan voittajasta? Voittaja siis Tuukka Heikkinen. Oli tosi kireässä kunnossa ja oikeastaan mun mielestä ei nyt hirveästi sitä lihasta ole tullut lisää, mutta niin kuin tuon viimeisteltä fysiikka oli, että kakkonen oli Siellä oli Matias Kari. On aiemmin välettynyt mitaleilta lahjakkaasti, mutta nyt vihdoin viimein sai sitten mitalia, tuli jopa hopeeta. Joo, on kyllä onnellinen hänen puolestaan, että sai vihdoin sen mitali, että tosiaan hänkin oli varmaan paras kondis, mitä hänellä on ollut ikinä, että edestä näytti tosi hyvältä ja tiiviiltä se paketti jo, mutta takaa vielä sieltä takareisi pakara akselilta. Joo, se nyt pikkasen voisi sieltä vielä kiristää. Tässähän PMI nyt varmaan ainakin mitalistit lähtee sinne yhdistettyä alle 180 sarjaa. Että siellä sitten voidaan ehkä odottaa näiltä kaikilta kavereilta pikkasen vielä mahdollisesti parempia kokonaisuuksia. Sitten kolmanneksi tuli vielä Antti Savolainen. Joo, Antti Savolainen aikaisemminkin pronssilla ollut tuossa, oliko se viime vuonna vai? 2008 taisi olla. Joo. Aivan 2008, niin hänelläkin tyylikäs fysiikka, mutta tietenkin hänen on lyhyt kaveri, niin tietenkin vähän jää peittoon siinä, että muut on vähän ulottuvumpia. Mutta tosiaan hänellä oli tosi tyylikäs vapaa-ohjelma, se pisti silmään kyllä. Ja joo, se itsellä pisti silmään Analla se, että sillä oli mun mielestä jalat kehittynyt aika hyvin niin kuin siitä 2008 vuodesta. Sitten siirrytään tähän alle 180 sarjaa, eli keskisarjaa, ja siinä sitten siellä tuli noviisi kaveri, voitti, eli Tuomas Kuronen voitti, ja sitten Tero Wilströmi tuli hopeelle, ja ehkä alkukilpailun perusteella ei yllättänyt mua, että Vote voittosuosari jäi kolmanneksi, koska alkukilpailun kuvat katsottua, niin mä olin niin kuin sitä mieltä, että se kuuluisikin jäädä tuossa kunnossa ehkä näiden kahden muun jälkeen kolmanneksi, että Votella olisi ollut hyvä paikka voittaa vaikka ihan koko kisa, mutta nyt se kunto jäi sen verran vajaaksi, että nämä nuoremmat kaverit, ne oli kireempiä ja tuli sillä ohi sieltä, koska lihasmassassa ei ollut niin kuin hirvittävästi ehkä eroja, että saattoi olla jopa näillä nuoremmilla tyypeillä jopa ehkä jossain tietyissä lihasryhmissä, kuten käsissä, niin etu Voteen nähden. Kyllä, ehdottomasti näin, että tosiaan voittosuosari oli tällä kertaa aika pehmeä, ja sitten nämä nuoremmat kaverit alkaa jo olemaan silleen, että lihaslaatu ja muutenkin alkaa olla freshimpää, että kyllä nämä oli ihan oikeutettuja nämä sijoitukset kyllä ehdottomasti. Ja kaikki tällaiset 80-settiset, niin oli, vaikka sieltä tulikin overall-voittaja, niin kuin tasoltaan heikoin sarja näissä kisoissa mun mielestä. Niin siis silleen, koska siinä oli 6 kilpailijoista, kolme silleen ihan kovaa mitalistia, mutta sitten, että siinä oli sitten nämä kolme muuta, niin ne näki ehkä selkeästi jo alkukilpailun jälkeen, että tässä on niin kuin 2 eri kolmen tyypin porukkaa, ja sitten kun ei ole kuin yhteensä 6 kilpailijaa alun perinkään, niin se taso ei voi olla kauhean laaja, kuten Sauli tuossa eilen mainitsi. Sitten siirrytään pitkään sarjaan, plus 180 senttiä, ja siellä sitten saatiin Toni Hinkkala, joka oli vihdoin viimein sitten oikeasti tänä syksynä saanut itsensä kuntoon, että aiemmin on vähän lupaillut, koska on hyvä rakenne, on hyvä malli, on niin kuin lihasta oikeissa paikoissa, mutta että vasta nyt tänä syksynä tuli se kunnon kireys ja kuivuus aikaan, ja sitten silloin se paketti pääsi oikeuksiinsa, ja sieltä tuli S-voitto, että voitti muun muassa huomattavan, sanotaanko, massiivisen näköisen Antti Filatoffin. Eli joo, kyllä Hinkkala oli tosiaan elämässä kunnossa, tosi ulottuva kaveri, että ainahan sitä lihasta voisi olla enemmänkin, mutta siis nyt oli kyllä elämässä kunnossa ja todella kireä ja hieno paketti hänellä. Todella onnistunut kisa häneltä. Että Joo, mikä siinä, että ei siis. Ja sitten kolmoseksi tuli Huom. Mä sanoin, että tää on mun tällainen musta hevonen, vaikka jäikin vähän heikosti tuolla Lappeenrannan kisassa. Eli Jussi Rintamäki paransi kovasti siitä Lappeenrannasta ja tuli ja otti pronssia tässä silleen kohtalaisen kovassa seurassa, että
mä en nähnyt itse sitä lavakuntoa, että miltä se Jussi siellä sitten näytti. Ilmeisesti ihan riittävän hyvältä, jos pronssia tuli. No joo, sen kun muistaa itsekään, että kyllä. Joo, kyllä sen niin kuin ykkösen jälkeen oli silleen, että se ei ollut niin kireetä ne kondikset, ehkä ne jäi sitten multakin huomiota. Aa, okei, että se oli silleen, että siinä oli kuitenkin selkeä. Varsinaisia asiantuntijoita taas. Paraskin puhuja. Se on kuin fastin roudari. Se on täällä, jolla ollaan hanttihommissa, joo. No, mutta jos tässä on käyty käytännössä sitten nämä kaikki kolme sarjaa, niin otetaan vielä sananen overallista. Eli siinä ilmeisesti sitten voitto meni Tuomas Kuroselle, noviisi kilpailija. Ja tota, mitä mieltä olet siitä, että oliko se tiukkaa vai ei, että mä en tietenkään nähnyt tätä? No, olihan siinä tosi tiukkoja kavereita nämä kolme, mutta Kuros oli selvästi eniten lihasmassaa ja sitten näin ollen vei tämän overallin ihan oikeutetusti kyllä. Okei, no mutta siinähän se on. Siinä oli Classic BBSM 2010 vuosimalli, että tästä nämä kärkijätkät jatkaa vielä parisen viikkoa tuolla tota kulttuuritalolla pidettäviin PM-kisoihin, että siellä voidaan sitten odottaa toivottavasti vähän vielä jopa ehkä parempaa kondista herroilta.